Miksi monet lopettavat suomen kielen opiskelun? Hei kaikki, oletko joskus ajatellut, suomi on liian vaikea, en opi koskaan, et ole yksin? Monet ihmiset aloittavat suomen opiskelun. Alussa kaikki on kiinnostavaa. Opitaan uusia sanoja. Opitaan tervehtimään. Kaikki tuntuu hyvältä, mutta sitten tulee vaikeampi vaihe. On paljon uusia sanoja. Kielioppi tuntuu vaikealta. Ihmiset puhuvat nopeasti. Joskus emme ymmärrä mitään. Silloin monet ajattelevat, ehkä tämä ei ole minua varten, ja he lopettavat. Mutta tiedätkö yhden asian? Suomen kieli ei ole liian vaikea. Se tarvitsee vain aikaa. Ajattele pientä lasta. Lapsi ei opi puhumaan yhdessä päivässä. Hän kuuntelee. Hän tekee virheitä. Hän yrittää uudestaan. Ja lopulta hän osaa puhua. Me voimme tehdä samalla tavalla. Älä pelkää virheitä. Virheet auttavat sinua oppimaan. Puhu suomea joka päivä. Opiskele vähän joka päivä. 5 uutta sanaa riittää. 1 keskustelu riittää. 1 askel joka päivä vie sinut eteenpäin. Vuoden kuluttua huomaat suuren muutoksen. Älä vertaile itsesi muihin. Vertaa itsesi siihen ihmisen, joka olit eilen. Muista, sinun ei tarvitse olla täydellinen. Sinun täytyi vain jatkaa. Ehkä opit hitaasti. Se ei haittaa. Tärkeintä on, että et lopeta. Jonain päivänä huomaat, että puhut suomea paljon paremmin kuin ennen. Ja silloin olet iloinen, että et luovuttanut. Jos pidit tästä videosta, tilaa kanava ja jatketaan suomen oppimista yhdessä. Nähdään seuraavassa videossa. Hei hei!